Vegmas on tiehöyläteknologian edelläkävijä ja Pohjoismaiden ainoa tiehöylien valmistaja. Valmistamme Pohjolan vaativiin olosuhteisiin kestäviä, käytännöllisiä ja ympäristöystävällisiä tiehöyliä, jotka ovat löytäneet työmaansa ympäri maailmaa. Olemme toimittaneet yhteensä lähes 400 Vegmas-tiehöylää ja kaivostiehöylää ympäri maailman Pohjoismaiden lisäksi aina esimerkiksi huippuvuoria, Australiaa, Mongoliaa, Sambiaa ja Boliviaa myöten. Tie- ja kaivostiehöylämme suunnitellaan ja valmistetaan Suomessa Kiteen Tolosenmäessä, mistä ne matkaavat asiakkaillemme ympäri maailmaa. Koneet räätälöidään parhaan käyttömukavuuden varmistamiseksi jokaiselle kuljettajalle ja asiakkaalle erikseen. Tiehöylämme kestävät aikaa ja vaativia olosuhteita. Koneisiin saatavat lisälaitteet takaavat monipuolisen työskentelyn jopa vuosikymmenten ajaksi.